Яна Жемителите, Национальная библиотека Республики Карелия. Журавли, kurjet. Mun outo joskus vallannut on mielle, että miehet sodasta palaamattomat ei kaatuneetkaan maalle hurmeiselle, vaan valkokurjeksi silloin muuttuivat. Ain niiltä ajoin tuonen kurjet lentää ja ankeasti meille ääntelee. Siksi lie kaihua syömään usein entää, silmä kun taivahalle tähyilee. Kurjet lentää kohti taivaan kaukarantaa, lähtö niiden on kuin lähtö ystävään. Mä uskon, että kurjet sua kantaa, kun kerran lähdit pois mun viereltään. Ja siksi säilytän mä toivon hauraan, nyt aina kannan vain sen mielessään. Käy tieni se kerran kurkiauraan, en silloin koskaan jää yksinään.